Tervetuloa vaan taas kaikille ja tervetuloa hei uuden lukulauantai pariin. Tässäkin viettänyt hetki, kun on edes kuvannut näitä, mutta mun juhannussuunnitelma meni uusiksi ja mä olen tällä hetkellä kotona. Itse asiassa tänään mulle tuli ensimmäinen negatiivinen testi, kun mä kuvaan tätä niin koronasta. Mä oon nyt viikon verran tätä sairastanut. Ja mä toivon suuresti, että tää nyt pahin on ohitteja, että niinku voin kohta jatkaa elämään ihan normaalisti. Mutta tällä hetkellä ainakin mulle tuntuu se, että mä en pysty mennä töihin vielä tässä muutaman päivän päästä. Katsotaan, mitä tässä käy. Mut anyway, eiköhän jatketa hei kirjaa numero 3 nimeltä Pimeys laskeutuu. Ja mulla ei ole tästä kirjasta mitään muistikuvaa, että mihin me ollaan jääty viimeksi. Ihan vain, koska mä en ole kuvannut näitä pitkään aikaan. Joten ei mulla ole mitään muistikuvaa. Mut anyway. Eiköhän lähdetä tästä sitten katselemaan, että mihin me jäätiin viimeksi. Luku 11. Kukaan heistä ei ole ihan varma, kuka herää ensin. Yhtäkkiä kaikki 4 vain ovat hereillä. Yöilma on purevan kylmää lämpimistä makuupusseista huolimatta. Heidän hengityksensä huuruaa valkoisena pimeässä. Liisa nousee istumaan. Mitä se oli? Kuulitteko? Nyt myös Alex nousee ja vetää piponsa alas otsalle. Sitten hän tähyää pimeään ja kuulostelee. Kuin katkeavien oksien ritinää ja askelia. Metsässä on joku. Lindan käsivarret ovat taas kananlihalla. Nyt ritinä kuuluu vielä selvemmin ja lähestyvien askelten ääni. Ja sitten jotain, mikä lepattaa ja valaisee. Jonkinlainen lamppu. Kirkas kullanvalkoinen valo osuu heidän kasvoihinsa. Varjojen välistä heidän eteensä kohoaa kookkaan ihmisen hahmo. Se ottaa askeleen eteenpäin, suoraan kohti heidän leiriään ja hiipuvaa nuotiota. Vasta silloin he alkavat kirkua. No olipa lyhyt luku. Anteeksi, toi kesti minuutin. Kuka päätti näitä lukujen pituudet? Luku 12. Mitä tapahtuu? Pimeydestä irtautunut pitkä varjo saa kasvot ja äänen. Se sanoo, anteeksi tytöt, ei ollut tarkoitus pelästyttää teitä. Minä tässä vain, Avalon. Avalon, mitä vittua? Ottaa lampun lähelle kasvojaan näyttääkseen heille. Linda paiskaa kädet kasvoilleen ja voihkaisee äänekkäästi. Avalon, herran jumala, hyvä kun et säikäyttänyt meitä hengiltä. Mitä sinä täällä teet? Tietäjä hymyilee varovasti ja laskee lampun maahan. Sitten hän vajoaa istumaan nuotion ääreen ja pöyhii hiipuvaa hiilosta, saadakseen tulen syttymään taas. Olen etsinyt teitä, Avalon sanoo. Yritin ratsastaa teidät kiinni, mutta kun tulin padolle, ette olleet siellä. Miten seremonia meni? Näinhän minä, että magia oli tepsinyt padolla, mutta miltä se teistä tuntui? Te onnistuitte käyttämään voimakasta magiaa. Väsymys on kuin pois pyyhitty, kun 4 vasta herännyttä tyttöä puhuu toistensa päälle. He kertovat alhaalla kylässä kohtaamastaan miehestä, joka kieltäytyi uskomasta heitä. Varjon etsijöistä, jotka he saivat ajettua pois. Valon seremonian suorittamisesta, repeämistä, jotka sulkeutuivat juuri ajoissa. Avalon nyökkää tyytyväisenä. Erinomaista, sielunratsastajat. Loistavaa työtä. Pelkäsin, että olisi liian myöhäistä, hän sanoi vittua, ja katsoi hiiluksen yli. Mutta te selviydyitte. Loitte valosinetin ja suljitte Pandorian repeämät. En tiedä, miten voimme milloinkaan kiittää teitä kylliksi. Kiittää meitä, kysyi Liisa ja kohottaa olkapäitään. Eikö se ole ikään kuin meidän työtämme? Linnan mielestä Liisa on kovin niukkasanainen. Ehkä tuo nuiva suhtautuminen liittyy siihen, mitä Liisa sanoi aikaisemmin. Mitä tietäjät ovat tehneet auttaakseen meitä? Avalon näyttää niin iloiselta. Hänen kasvonsa loistavat kiitollisuudesta. Kaipa he voivat luottaa häneen. Mihin olet muuten menossa? Liisa kysyi sitten. Tarkoitan, että olet varmaankin matkalla jonnekin. Hän lisää kiireesti, jottei kuulostaisi siltä, että tahtoo päästä Avalonista eroon. Olen leiriytynyt jonkin matkan päähän. Avalon heilauttaa lampuaan muutamaan komeaan kuuseen päin. Puiden takana häämöttää pieni nelikulmainen aukio. Ajattelin, että voisimme ratsastaa aamulla yhdessä salaiselle kivikähälle. Fripp ja muut tietäjät odottavat teitä. Meidän pitää käydä läpi paljon asioita.
Okei, Liisa vastaa. Kuulostaa hyvältä, mutta hänen sydämensä sanoi jotain aivan muuta. Nimittäin, älä luulekaan. Linda vilkuilee Liisaan päin ja nyökkää. Johan tässä on ryntäilty ympäriinsä sammuttelemassa tulipaloja, joten on oikeastaan ihan mukavaa palata kivikehälle. Kuule Avalon, Linda sanoo ja kaivaa valon seremonian kirjan varovasti satulalaukustaan. Voitko sinä ottaa tämän nyt? Anteeksi. On aika stressaavaa olla vastuussa maailman tärkeimmästä kirjasta. Maailman tärkein kirja. Avalon hymyilee ja työntää kirjan laukkuunsa. Mutta nyt annan teidän levätä. Olette varmasti aivan loppu pitkän päivän jälkeen. Nähdään aamulla. Tytöt käpertyvät taas makupusseihinsa. Juuri ennen kuin Linda nukahtaa, hän kohottaa katseensa taivaalle ja näkee siellä uuden, mutta kuitenkin tutun tähtikuvion. Ihan pieni hetki, mä käyn hakees vettä. Tämä on näköjään testi samalla, että kuinka pitkään pystyn olemaan yskimättä. Kun normaalisti puhelussa pystyn vaan mykistämään mikin ja olla silleen, että kukaan ei kuule mun yskimistä. Nyt jos mä mykistän mikin, niin te ette kuule tätä kirjaa. Joten fun. Se on kuunmuotoinen ja se tuikkii Lindalle aivan kuin sillä ja Lindalla olisi yhteinen salaisuus. Linda vinkkaa vastaukseksi silmään. Sitten hän nukahtaa sikään uneen. Yön aikana lämpötila laskee nollaan ensi kertaa tänä syksynä. Kostea raaka kylmyys tunkeutuu hyytävänä tyttöjen makuupusseihin ja kastelee kaiken. Liisa herää hampaat kallisten kesken unen, joka liukuu härnäten hänen ulottuviltaan. Hän nousee istumaan kylmästä täristen. Linda heittää hänelle huovan. Kiitos, Linda mumisee ja kietoutuu huopaan. Saitko nukuttua? Linda kysyy ja haukottelee. Luulen niin, Liisa vastaa. Kumma kyllä, taisin olla aika poikki. Sama täällä, nukuin kuin tukki, sanoo Anne ja menee antamaan hevosille aamiaista. Linda siristää silmiään. Tiedätkö, että huusit unissasi? Niinkö? Liisa punastuu, vaikka ei oikein tiedä miksi. Eikä heillä ole enää mitään salaisuuksia toisiltaan. Hän puhaltaa kouriinsa ja siirtyy lähemmäksi Lindan sytyttämää rätisevää tulta. Näin varmaan unta isästä, hän sanoo. Olen hänestä niin hirveän huolissani. Kiitos, että lupasitte ratsastaa sinne nyt, hän lisää ja mottaa Lindaa kevyesti käsivarteen. Niinkö? Minä kun luulin, että lähdemme Avalonin kanssa kivikehälle, Alex mumisee ja kiristää tinapurkin satulavyötä. Siltä se ainakin kuulosti eilen illalla. Sitten hän kiinnittää satulalaukun mielenosoituksellisen äkäisin elkein katsomatta Liisaan päin. Mitä? Liisa pudistaa päätään. Emmekä lähde, hän sanoo. En ikimaailmassa anna tietäjien estää minua pelastamasta isääni. Te lähdette nyt minun mukaani ihan niin kuin päätimme ennen Avalonin tuloa, eikö niin? Mehän muutimme suunnitelmaa, Linda muistuttaa. Luulin, että me päätimme yhdessä. Ja minä luulin, että me lupasimme auttaa toisiamme, jupisee Liisa. Anteeksi, hän lisää kiireesti, kun näkee muiden pahastuvan. Voimme tietysti jatkaa jaarittelua vaikka miten kauan, jos tahdotte, mutta minä aion joka tapauksessa ratsastaa isän luo. Ja toivon tietysti, että tulette mukaani. Mutta entä Avalon? Jätämmekö hänet vain tänne metsään? Anne no Avalon pärjää. Korjaamisen ja kääntyy katsomaan heitä. Annetaan hänen nukkua, sanoo Liisa. Kivikehä on ollut olemassa tuhansia vuosia. Ehdimme sinne myöhemminkin, kun olemme vapauttaneet isän ja olemme taas kotona. Alex harppoo edestakaisin kuuraisilla sammalilla kuin turhautunut tiikeri ja istahtaa sitten maahan. Hän repii irti paksun kaistaleen sammalta, kaihtaen Liisan katsetta. Miksi Alex on turhautunut? Alex, minulla on elossa vain yksi vanhempi, Liisa kuiskaa silmät kyynelissä. Alex pehmenee nähdessään Liisan itkevän, mutta ei aio näyttää sitä, ei ainakaan vielä. Minun isäni, Liisa jatkaa, hänen äänensä on nyt kovempi ja päättäväisempi. Ja aion tehdä kaiken tarvittavan auttaakseni isää, hän jatkaa. Kivikehä saa odottaa, kuten sanottu. Pelastimme padon, joten tietäjillä ja Frippillä ei ole kanttia vaatia meiltä yhtään mitään. Ja sitten Liisa hyppää tähtiloisten selkään ja karauttaa tiehensä. Tinapurkki tuupaa Aleksia turvallaan ja nostaa ravin heti Aleksin noustua satulaan. No mitä helppoa? Tahdot saada tähtiloisteen kiinni vai mitä, Alex sanoo lempeästi hevoselleen. Onko tämä sinusta siis hyvä idea? Minusta ei. Mutta mikä siinä, jos kerran tahdot? Hänen takanaan Meteori ja Concorde höristävät korviaan ja pyrkivät myös raviin. Alexin sanat kaikuvat Liisan päässä ja vatsaa vihloa. Hän ei tahdo myöntää sitä edes itselleen, mutta entä jos Alex on oikeassa? Entä jos kaikki on yhtä suurta virhettä? Hän vetää vapisevin käsin takkinsa taskusta nuhjaantuneen valokuvan.
Se on auringon haalistama ja reunoista hiukan repeytynyt. Kuvassa on Liisa, äidin ja isän kanssa heidän vanhan kotinsa edessä Texasissa. Aurinko porottaa helakan siniseltä taivalta ja isä varjostaa kädellä kasvojaan. Äiti säteilee ruutupaita päällä ja iso kauboihattu päässä. Nyt jäljellä ovat vain Liisa ja isä. Isä on kaikki, mitä Liisalla on. Ihan sama, kuinka vaarallista se on tai mitä Alex sanoo. Liisa ratsastaa pimeyden ytimeen ja pelastaa isän. Isä on odottanut jo ihan liian kauan. Mutta miten, inttää sinnikäs ääni hänen sisimmässään. Se kuulostaa kovasti Liisalta itseltään. Olen valmis tekemään mitä hyvänsä. Älä pelkää, isä. Olen tulossa. Niinku, mä en ymmärrä, minkä takia Alex on yhtäkkiä tommonen niinku, että minkä takia se pitää herneen enää, kun Liisa yrittää pelastaa isäänsä. Niinku, what the hell? Luku 13. Mitä lähemmäksi merta he tulevat, sitä kovemmaksi tuuli yltyy. Kun he vihdoin lähestyvät pimeyden ytimen päämajaa, viima saa taas silmät vuotamaan. He pyyhkivät tuulen piiskaamia hiuksia kasvoiltaan rohtuneen käsin ja käsivarret jomottaen. He ovat ratsastaneet koko päivän. Nyt on jo iltapäivä ja pitkä ratsastus alkaa vaatia veronsa. Sääret tutisevat kylmästä ja ponnistuksesta. Hevoset roikottavat päätään ja laukustavat yhä hitaammin. Meidän olisi pitänyt ottaa vaatteita mukaan annemumiseen. En muistanut, miten kylmä rannikolla on tähän aikaan vuodesta. Onkohan siellä yhtä kylmä, missä isä on, Liisa sanoi hiljaa. Se selviää pian, Anne vastaa, yhtä hiljaa. He hymyilevät urheasti toisilleen, mutta Liisa ei saa nielaistua kulkustaan palaa, joka on vaivannut häntä koko ajan leiristä asti. Mitä tapahtuu, kun he tulevat pimeyden ytimeen? Come on, please. Jos he edes pääsivät perille. Kumpa Liisan mielessä pauhaava epäilys hukkuisi merenkorkeisiin aaltoihin? Tai kumpa heidän yläpuolellaan kiertelevät ja äänekkäästi kirkuvat kalalokit säikäyttäisivät sen pois? Päivä pimenee. Raskaat harmaat pilvet peittävät koko horisontissa mereen sukeltavan aavan taivaan. Nyt jättimäisen öljynporauslautan ääriviivat alkavat hahmottua. Lautan ja pitkän sillan edessä he näkevät yhtä suuren, hohtavan vihreän aaltopeltisen rakennuksen. Näettekö? Linda huutaa purevaa viimaa vasten. Tuossa on vanha telakka. Sinne me menemme. Jostain porauslautan piipusta tuprahtaa valkoinen savupilvi. Muuten ei näy mitään liikettä. Telakan eteen on pysäköity muutama pakettiauto, joiden kylissä olevista pimeyden ytimen logoista ei voi erehtyä. Autot ovat ainoa merkki siitä, että paikalla saattaa olla joku tai joitakuita. Ei kuulu puhetta, askelia tai työn ääniä. On liian hiljaista, Alex mumisee. Ihan liian hiljaista. Tässä on jotain hämärää. Niinpä, Liisa huokaa. Kohtahan se nähdään. Hän ei jaksa alkaa taas kiistellä Alexin kanssa. Alex tuli sentään mukaan, eikä muulla ole nyt merkitystä. Kaikki muu joutaa odottaa. Päämajalle pääseminen ei ole lastenleikkiä. Isä on kertonut Liisalle, miten monimutkaista se on. Sinne mennään vanhan telakan kautta, johon on kiinnitetty korjattavana oleva öljynporauslautta. Se on ilmeisesti törmännyt jäävuoreen, niin ainakin sanotaan. Ensin siis telakan läpi ja sitten ulos veden yllä häämöttävälle sillalle, joka vie itse öljynporauslautalle. Mikä heitä odottaa siellä? Liisa muistaa vihreäpukuisen miehen pimeyden ytimen laboratoriossa, kun hän pelasti tähtiloisteen. Taskulamppujen sokaisevan valon, moottorien ulvonnan ja saaroksiin joutumisen. Ystävät auttoivat hänet ja tähtiloisteen sieltä. Tekevätkö he sen vielä kerran? Liisa vetää henkeä ja yrittää koota ajatuksia, mutta turhaan. Hän tajuaa, ettei heillä ole minkäänlaista suunnitelmaa eikä hän edes tiedä, missä päin isä on vankina. Heidän pitää improvisoida ja toimia vaistonsa varassa. Ankara merituuli saa aallot lyömään siltaa vasten. Hevoset ovat pysähtyneet ja odottavat hievahtamatta korvat luikussa. No niin, sanoo Anne ja taputtaa Concordea. Onpa täällä aution näköistä, sanoo Liisa ja levittelee käsiään epämääräisesti, mutta toivoo vaikuttavansa itsevarmalta. Ei ristin sielua. Ehdotan, että yritämme yksinkertaisesti mennä sisään ja käyttää magiaa vasta ja jos sitä tarvitaan. Mitä sanotte? Lokit kirkuvat taivaalla. Vaaleansininen pimeyden ydin kyltti rakennuksen päällä välkyttää hänelle. Yhtäkkiä Alex puskahtaa nauruun. Mikä on noin hauskaa, Liisa ihmettelee happamana. Alex jatkaa nauramista ja huitoo torjuvasti käsillään. Anteeksi, mutta onpa totaalisen pimeä idea. Tarkoitatko tosiaan, että marssimme sinne kuin jarlapitsan buffaan? Sitä mäkin Etkö tajua, että tämä on ansa? Täällä ei kuuluisi olla näin hiljaista. Eikö täällä ole ihmisiä töissä? Liisa hyppää tähtiloisteen selästä ja nostaa ohjat sen pään yli, jotta sitä on helpompi talottaa.
Sitten hän kääntää selkänsä Aleksille ja ohjaa hevosensa avoimesta ovesta telakalle. Mitä vittua? Kun tuijottavat hetkisen hänen jälkeensä, sitten he seuraavat perässä. Olisiko mä Aleksikaan nyt samaa mieltä? Tuokion kuluttua he seisovat pitkän sillan päässä. Heidän edessään on pimeyden ytimen päämaja, jossa Liisan isä on viettänyt paljon aikaa ensin työntekijänä ja sitten vankina. Näit jotain, mitä sinun ei olisi pitänyt nähdä, ja sitten he nappasivat sinut, Liisa ajattelee. Mutta nyt vankeutesi loppuu, isä. Jos kaikki sujuu niin kuin pitää, sinun ei tarvitse nähdä tätä rakennusta enää ikinä. Me pelastamme sinut, ja sitten kaikki on taas tavallisella mallilla. He katselevat ympärilleen. Ulkopuolella ei ole vihreäpukuisia työläisiä. Alueen valonheitinten räikeät valot venyttävät heidän varjonsa pitkiksi, kun he hyppäävät varovasti hevosten selästä ja kiiruhtavat kohti päämajan ulko-ovea. Linda suukottaa meteorin turpaa ohjat kädessä. Te jäätte tänne pitämään vahtia, okei? Meteori ravistelee kiiltävän ruskeaa päätään, kuopii kavioillaan ja hirnuu kimeästi. No miksi sä hirnut? Linda kuiskaa ja silittää sen otsaa. Älkää päästäkö ääntäkään. Hei. Meteori ravistelee itseään taas. Sitten se riuhtaisi itsensä irti Lindan lyhyestä otteesta ja ravaa levällään olevasta portista. Tähtiloisesti seuraa sitä ja sitten myös Concorde. Hinapurkki heittää Aleksiin miltei anteeksi pyytävän katseen ja nousee takajaloilleen niin, että Alex menettää otteen ohjista. Ja sitten Hinapurkki ravaa sisään. Alex kohauttaa olkapäitään ja juoksee perään. Päämaja on valtavan paljon isompi kuin he ovat aavistaneet. Hevosilla on yllin kyllin tilaa juosta pitkillä kaikuvilla tyhjillä käytävillä ja ne johdattavat heitä eteenpäin ja saavat heidät jaksamaan. He juoksevat hevosten perässä verenmakusuussa niin, että keuhkoihin pistää. Kavioiden tasainen, rytmikäs kopse antaa heille voimaa. He juoksevat, kunnes Liisa huomaa tähtiloisteen yhtäkkiä pysähtyneen. Se seisoo liikkumatta, korvat hörössä ja jännittää lihaksiaan. Tähtiloiste, Liisa kuiskaa. Mikä on? Tähtiloiste pärskähtää hiljaa. Sitten se nyökkää päällään oikealle, kaltereilla varustetun oven suuntaan ja ravaa sinne. Liisa seuraa tähtiloistetta. Muutaman sekunnin päästä hän kirkaisee. Muut tähyilevät ihmeissään. Nauraako hän vai itkeekö vai sekä että? Liisa on lyönyt jarrut pohjaan ja seisoo oven edessä tuijottamassa. Oven sisäpuolella mustista varjoista erottuu juuri ja juuri tuttu hahmo. Siinä istuu isä. Se on todella hän. Isä, Liisa kuiskaa. Minä tässä. Eka kiljuu, sit kuiskaa. Mikä on? Hän näkee vilkuilevat silmät. Valkoisessa hammasrivissä välähtää kulta, kun isä hymyilee hänelle. Pienenä Liisa häpesi isän kultahammasta, koska Amerikassa muilla isillä oli täydellisen virheettömät hymyt. Nyt se kultahammas on kauneinta, mitä hän on ikinä nähnyt. Iisa, isä sanoo käheästi, sinä tulit. Tiesin, että tulisit. Annen silmät kyyneltyvät ja hän pyyhkäisee kiireesti poskeaan. Lindakin taistelee kyynelten kanssa, osoittaessaan mykkänä oven ulkopuolella olevaa lukkoa. Siitä roikkuu avainnippu, joka vain odottaa, että avainta käännetään. Se on melkein liian hyvää ollakseen totta ja siinä onkin taatusti jotain mätää, ajattelee Liisa. Mutta ei se mitään, sillä hän on vihdoinkin löytänyt isänsä. Ei se mitään haittaa, me ollaan ansiossa, mutta ei se mitään haittaa. Okay, meidän täytyy pitää kiirettä, käisi Alex, sillä jos tämä ei ole ansa, minun nimeni on Herra Hiekka. Liisa kääntää avainta, kädet päristen, ovi liukuu auki, hiukan kirskuen, sydän tuntuu puskevan rinnasta läpi. Hän syöksyy selliin ja heittäytyy isänsä kaulaan. Joo, ja se oli sit siinä, nyt että olette ansassa. Oh my god. Ja Liisa itse on vielä joutunut ansaan tämän takia aikaisemmin. Niinku please. Luku 14. Isä on laihempi kuin Liisan nähdessä hänet viimeksi. Ja niin likainen, ettei Liisa voi olla nyrpistämättä nenäänsä pinttyneen hien löyhähdykselle. Kapeiden kaltereiden välistä ei siivilöidy juuri lainkaan valoa, joten isä on yhä jonkinlainen varjo. Pitkä, pahanhajuinen varjo. Noustessaan hitaasti isä liikkuu kuin vanha ukko. Ei se vahva isä, jonka Liisa tuntee ja jota hän rakastaa, mutta hän ei voi lakata halaamasta isää. Isä on siinä ja Liisa on vihdoinkin täällä. Liisalle nousee pala kurkkuun ja hänen täytyy nieleskellä kyyneliään. Tule, hän sanoo ja tarttuu isää kainalosta. Me autamme sinut pois täältä. Hän perääntyy huomatessaan, miten jähmeästi ja epämääräisesti isän katse siirtyy Liisasta ja muista tytöistä hevosiin, jotka seisovat liikkumatta sellin ulkopuolella. Jossain isän sisimmässä ovat retket, joita he tekivät Liisan ollessa pieni.
Siellä ovat preerian leudot tuulet ja keväiset sinikellot. Siellä ovat mäntymetsät ja vuonot, kuuma kaakao ja juustovoileivät. Liisa, kaiken ikäisenä, vauva-ajasta nykypäivään asti, koko elämä. Liisa tajuaa, että siellä on valtavasti sellaista, mistä hänellä ei ole aavistustakaan. Mutta juuri nyt isän katse on täysin tyhjä. Se saa Liisan sydämen tuntumaan raskaalta. Miten sinä voit, isä? Liisa kuiskaa hänen korvaansa. Mitä he ovat tehneet sinulle? Liisa, isä äänähtää. Ei sen enempää. Liisa laittaa käden isänsä käsivarrelle ja räpyttelee kiivaasti silmiään kutsuen tähtiä. Ehkä hän pystyy parantamaan isän ja sitten isä voi paremmin. Mutta isä hoipertelee jo avoimesta ovesta ulos ja sitten hän pistää juoksuksi. Ei kohti pääovea, vaan ulos porauslautalle. Tytöt ja hevoset seuraavat häntä. Hä? Isä osaa liikkua täällä, Liisa ajattelee. Hän tietää, miten pääsemme ulos. Oh my god. Ja mikäli hän on järjissään, Liisa ajattelee isän tyhjää katsetta ja painautuu sydän jyskyttäen lähemmäksi tähtiloisten lämmintä kylkeä. Nyt he ovat ulkona öljynporauslautalla, täysin suojattomina mereltä. Taansa. Meren raaka kylmyys ja kosteus tihkuvat vaatteiden läpi. Mutta jonkin matkan päässä höyryää sillä tavoin kuin lämmön ja kylmyyden kohdatessa. Mustasta vedestä heijastuu heikko hohde, jota kohti Liisan isä horjuu. Ei, isä! Liisa kirkuu. Väärä suunta! Meidän pitää lähteä täältä nyt! Mutta Kari-isä juoksee eteenpäin kuin transsissa. Niin. Liisa ryntää perään, vetää häntä käsivarresta ja antaa tähtiloisten juosta vapaana. Isä! Liisa huutaa. Tule tänne! Äkkiä Liisa pysähtyy, sillä jokin kohoaa heidän edessään. Ensin Liisa luulee sitä jättimäiseksi hammaspyöräksi tai ehkä ruskeaksi patsaaksi. Mitkään sanat eivät oikein pysty kuvaamaan tuota merkillistä laitetta, joka on varmasti monta metriä korkea ja leveä. Portaali. Mutta sen omituiset mekaaniset käsivarret ja ratasmaiset kiviset kyljet haalistuvat, kun laitteen keskellä alkaa hitaasti rätistä tuli. Liekit roihahtavat heidän lähestyessään, aivan kuin heidän paikalla olonsa ruokkisi tulta. Liisa perääntyy vaistomaisesti nähdessään, että tuli voimistuu heikosta hehkusta suuriksi lieskoiksi. Mistä tuli on peräisin? Onko laitteen sisällä takka tai kamiina? Tinapurkki nousee takajaloilleen. Sen kaviot jyskyttävät kovaa peltiä vasten. Alex menettää otteen ohjista ja katsoo avuttomana, kun hänen hevosensa lähestyy tulta ja kummallista laitetta. Tulta ei voi olla tuijottamatta. Nyt se laulaa heille, houkuttaa heitä. Tinapurkki, Alex karjuu vasta tuleen. Tule takaisin, poika! Linda kaatuu nurin, kun meteori riistäytyy hänen otteestaan ja seuraa tinapurkkia. Niiden perään säntää tähtiloista ja lopuksi Concorde. Kaikki neljä hevosta nelistävät silmitöntä vauhtia porauslautan poikki. Aivan laitteen edessä he pysähtyvät. Isä syöksyy eteenpäin, Liisa kintereillään. Tähtiloisti hypähtelee paikallaan ja ryntää sitten kohti laitetta. Sen kaviot kopisevat kovaa peltiä vasten. Nyt Liisa ja isä ovat niin lähellä, että tuntevat vastaansa hohkaavan kylmyyden. Tämä tuli ei lämmitä. Mikä ihmeen tuli on hyytyvän kylmää. Laitteen takaa kuuluu pahaenteistä kirskettä ja maahan lankeaa varjo. Liisa vetää henkeä, tahtoen paeta, mutta on liian myöhäistä. Varjoista astuu herra hiekka ja ojentaa laihat hämähäkkimäiset kätensä synkkään tervehdykseen. Tietysti. Oi jumalauta. I told you so. Luku 15. Herra hiekka harppaa eteenpäin ja kumartaa kevyesti. Hänen silmänsä näyttävät tulenloisteessa miltei punaisilta. Siinähän te olette. Tervetuloa. Olemme odottaneet teitä, hän sanoi ja hymyilee. Alex syöksähtää kohti sairaaloisen kalpeaa herra hiekkaa. Voi miten hän toivookaan, että voisi pyyhkiä tuon inottavan pilkallisen virneen miehen kasvoilta. Miehen harmaa popliinitakki roikkuu kylkiä vasten ja lepattaa tuulessa. Se yhdessä luonnottoman laihojen raajojen kanssa saa hänet muistuttamaan variksen pelätintä. Ja hevoset reagoivat samalla tavalla kuin linnut. Variksen pelättämien mäellä, eli ne säikähtävät pahasti. Tinapurkki paljastaa pitkät keltaiset hampaansa ja päästää syvältä kurkustaan matalan murinaa muistuttavan äänen. Kun Alex näkee rohkean pikku hevosensa näin vihaisena ja pelosta suunniltaan, hänet täyttää punahehkuinen viha edessään seisovaa miestä kohtaan. Hän laittaa kätensä suojelevasti Tinapurkin säälle. Ei hätää kulta, ota rauhallisesti.
Alex katsoo tinapurkkia suoraan silmiin, ja hänen sisimpäänsä leviää lämpöä, vaikka laitteessa leiskuva tuli hohkaa yhä jäätävää kylmyyttä. Hänet valtaa tuttu salamoiva tunne, ja hän kohtaa kättään. Hänen vieressään seisoo Anne Hajasaarin ja kommunikoi sanattomasti Concorden kanssa. Kaksikon ympärille kiertyy heikko valonhohde. Liisa katsoo tähtiloistetta, vaikka tiedostaa koko ajan vahvasti herran hiekan painostavan läsnäolon. Liisa kutsuu tähtiä hyräille niin hiljaa, ettei kukaan muu kuule. Hänen äänensä vapisee, mutta hän jatkaa. Katsoessaan meteorin pelästyneisiin silmiin, Linda näkee vilahdukselta kuun. Hän räpyttelee hitaasti silmiään kuun magian kasvaessa sisimmässään. Sitten hän hymyilee rohkaisevasti hevoselleen, joka puhahtaa hiljaa. Meteorin katse rauhoittuu ja Linda tietää sen ymmärtävän. Niin kauan kuin tämä katsekontakti kestää, mitään pahaa ei voi tapahtua. Yhdessä hän ja meteori ovat vahvoja. Niin hän ainakin uskottelee itselleen. Kari seisoo liikkumatta ja katsoo vuorotellen herra hiekkaa, sielun ratsastajia ja heidän hevosiaan. Hän on ilmiselvästi pyörtymäisillään. Isä, Liisa sanoo ja koskettaa isän olkapäätä, menettäen pieneksi hetkeksi yhteyden tähtiloisteeseen ja muihin. Samassa herra hiekka on niin lähellä, että Liisa haistaa hänen partavetensä. Se tuoksuu sitrukselta ja joltain kirpeältä suorastaan kitkerältä. Hän tietää jo, että oksentaa välittömästi, jos vielä joskus tuntee sen tuoksun. Herra hiekka tarkastelee Liisaa ja hänen isänsä vino hymyhuulillaan. Isä, hän piipittää ifokkaasti. Kaipa hän yrittää matkia Liisaa. Isukki, Kari iskä. Ajatellaan, että sinä ja ystäväsi ratsastitte tänne pelastamaan häntä. Olipa hienosti tehty, Liisa. Kerrassaan ihailtavaa. Hiekka astuu vielä lähemmäksi Liisaa. Tiedän, miltä se tuntuu, kun tahtoo taistella rakkaansa puolesta. Kauan sitten minäkin rakastin erästä ihmistä. Hänen nimensä oli Rosalinda. Pelastin hänet yhä uudestaan, mutta se ei auttanut. Lopulta menetin hänet, kuten sinäkin tulet menettämään isäsi. Tajuat kai, ettei pyyteetön rakkaus koskaan pääty hyvin. Älä kuuntele häntä, Iisa. Isän ääni on matala, mutta selkeä. Mies ei tiedä, mistä puhuu. Vain niin sinä väität, herra hiekka katsoo Karia tarkasti pääkallellaan, melkein kuin pohtisi jotain uutta ja kiehtovaa tiedonmurua, mutta sitten hänen katseensa synkistyy. Usko pois, että tiedän, mistä puhun, hän jatkaa, mutta ruvattelu sikseen, käydäänpä asiaan. Tähtiloiste hirnahtaa ärhäkästi, ehkä varoittain. Liisa ottaa kätensä isän olkapäältä, nielaisee ja yrittää saada tähtien voiman takaisin, mutta musiikki hänen sisimmässään on vaiennut. Kuten tiedätte, tarvitsen teidän hevosenne, hiekka sanoo. Tai pikemminkin niiden energian. Ilman sitä portaaleja ei voi käyttää. Mitä muuten pidätte minun pikku masinastani? Hän lisää lempeästi ja nyökkää valtavaa laitteeseen päin. Vähän enemmän pinkkiä. Vaittavaa, eikö totta? Hiekka jatkaa jutustelua samaan epämiellyttävän tuttavalliseen sävyyn, leppoisasti ja leikkisästi kuin vanhoille hyville ystäville. Liisa on kuullut hänen myös ärjyvän ja kuuntelisi mieluummin nytkin ärinää ja rähinää. Te siis toitte hevoset tänne, hiekka jatkaa. Hyvin toimittu pikkusielun ratsastajat. Teitä on sitten ihanan helppo huijata. Onpas ärsyttävää. Minun on varmaankin aika kiittää teitä, vai mitä sanotte, kenraalit? Ymmärrän tuon pointin tässä. Marjutti hänet valaistulla porauslautalla. Esiin astuu Sabina ja pimeässä hänen takanaan näkyy Jessica, jonka takaa ilmestyy valkoasuinen hahmo Katja. Alex kiroaa itseään ääneti. Olemme mennyttä. Minähän sanoin, ansojen ansa, ja nyt on liian myöhäistä. Nimenomaan. Olemme valmiita, Sabina vastaa. Muut kaksi kenraalia nyökkäävät. Portaalista nousee musta, imevä tyhjyys, ja laskeutuu herra hiekan kämmenelle pienenä tummana, tahmeana pilvenä. Pilvi leviää ja ympäröi tiiviisti hevoset, jotka hyppivät paniikissa takajaloilleen. Hiekan ääni on vaimea ja käheä, kun hän sanoo, raivatkaa tietä Garnokille, hetki koittaa pian. Herra hiekka kohottaa kättään pölläyttäen ilmoille paksun mustan savun. Häilyessään ilmassa se muuttaa muotonsa käärmemmäisen kiemuraiseksi. Äkkiä hengittäminen tuntuu raskalta ja vaikealta. Tähtiloiste hoippuu taaksepäin. Liisa yrittää vetää sitä luokseen ja kerää ystävät ympärilleen. Hän tuuppii heidät piiriin, aivan kuten valon seremonian aikana, sillä hän tajuaa tämänkin olevan eräänlainen seremonia. Mutta tämä on pahuuden seremonia, jonka tavoitteena on tukahduttaa valo ja toivo.
Liisa tarttuu Aleksia kädestä. Se on kylmän hikinen. Liisa avaa suunsa, mutta ei saa ilmoille pihaustakaan. Hän ei pysty puhumaan ja hänestä tuntuu, että hän on puutumassa tunnottomaksi. Mitä oikein tapahtuu? Katjan silmät kimaltavat valkoisina pimeässä. Hän näyttää hymyilevän. Meteori kiljuu pitkään ja vihlovasti. Linda hellittää otteensa Annin kädestä rauhoittaakseen hevostaan, mutta ei yllä siihen. Lindan täyttää kylmä yksinäisyys. Se alkaa kaameana puutumisen tunteena sormista ja seuraavaksi turtuvat aivot. Hänen raajansa eivät tottele. Hän ilmehtii avuttomana ja toivoo jonkun huomaavan, mitä hän yrittää sanoa, mutta heidän ympärilleen on laskeutunut iljettävä musta sumu, joka kirvelee silmissä ja sumentaa näön. Jokin lepattaa laitteen sisällä. Hiekka ojentaa kätensä kohti tulta, niin lähelle, että oikeastaan hänen pitäisi vetäytyä taas kauemmaksi jäätävistä liekeistä, mutta hän ei edes säpsähdä. Hänen kapeilla huulillaan leikkii viileä hymy. Terävä ukkosen jyrähdys saa Annen kirkaisemaan kovaa. Hän ei tiedä, tuleeko ääni taivaalta vai portaalista. Hänen pitäisi taistella vastaan, tehdä jotain, mitä tahansa, mutta ajatteleminen ja jopa hengittäminen tuottaa vaikeuksia. Hän ei muista, mitä tekee täällä ja miten on tullut tänne. Tummat pilvet ovat imeneet kaiken. Hän katsoo avuttomana vieressään seisovaa Lindaa ja toivoo ystävänsä nyökkäävän, räpäyttävän silmiään, viheltävän tai kirkuvan keuhkojen täydeltä. Mutta Linda näyttää olevan yhtä jumissa kuin hän itse. He ovat vankeina omissa ruumiissaan. Linda muistaa kuin usvan läpi ensimmäisen kihelmöivän kohtaamisensa magian kanssa. Se muutti kaiken suuremmaksi kuin elämä itse. Herra Hiekan luurankomaisista käsistä poreileva magia on sen täydellinen vastakohta. Tämä syövyttää pois kaiken hyvän ja elävän. Linda näkee sen Annen ilmeettömistä kasvoista ja Liisan täysin tyhjästä katseesta. Jopa Alex seisoo ääneti ja liikkumatta kuin vahanukke. Mitä kirkkaammin tuli portaalissa palaa, sitä heikommiksi he käyvät. Vaikka he kuinka pinnistelevät, heidän voimansa eivät palaa. Aika venyy ja muuttuu tahmeaksi. Herra Hiekka jatkaa messuamista liekkien roihun tahdissa. Hänen hymynsä on nyt leveämpi ja silmissä on kuumeinen kiilto. Hänen suustaan tulvii käsittämättömiä sanoja. Äkkiä Linda havahtuu sankassa sumussa ja oivaltaa kristallin kirkkaasti. Tätä on pimeys. Kaikki tätä ennen oli pelkkää harjoitusta. Nyt se tapahtuu oikeasti. Nyt pimeys laskeutuu ja me kukistumme. Me kukistumme. Lisa onnistuu tarttumaan isäänsä kädestä ja puristaa sitä kovaa, kun kaikki mustenee. Aika pysähtyy ja hän haukkoo henkeään. Laitteen sisältä kuuluu vaimeaa rätinää. Kenraali Kolmikko seisoo herra Hiekan takana. Tämä mutka. Kun Katja kohottaa kättään, rätinä voimistuu. Kenraalit ovat kuin pahuuden kapelimestareita. He ohjaavat Hiekan luoman energian ulos portaalista ja lietsovat sille ilmaa ja happea. Yhtäkkiä hengitys vaikeutuu entisestään. Liisa katsoo avuttomana tähtiloistetta ajatellen, nyt tai ei koskaan poika, voitko auttaa minua? Sähköisku lävistää Liisan, kun tähtiloiste vastaa hänen katseeseensa. Sekunnin murto-osan ajan Liisa ei enää näe porauslauttaa. Hän ei näe herra Hiekkaa ja kenraaleja, ei tulta, mustuutta eikä myrkyllistä savua. Hän näkee vain hevosensa ja sen silmissä loistavat tähdet. Sitten kaikki tapahtuu nopeasti. Tähtiloiste kääntyy Concordeen päin ja hirnuu kimeästi. Concorde vastaa vielä kimeämmällä hirnahduksella, ottaa vauhtia ja nousee takajaloilleen. Kuuluu ilmava kahahdus. Jokin suhahtaa heitä kohti hirmuista vauhtia. Anne tuijottaa suuammollaan. Concorde leijuu kohti herra Hiekkaa ja kenraaleja. Nimenomaan leijuu, sillä sen kiiltäviin harmaisiin kylkiin on putkahtanut häikäisevän valkoiset siivet. Annen polvet notkuvat. Hän muistaa eräässä vanhassa kirjassa näkemänsä kuvan täsmälleen Concorden näköisestä siivekkäästä hevosesta. Pienet ihokarvat hänen niskassaan nousivat pystyyn, kun siivet iskeytyvät Hiekan kasvoihin ja Hiekka menettää tasapainonsa. Samassa porauslautan kirkastaa häikäisevä valonhohde. Hiekka päästää ulvaisun, joka käy luihin ja ytimiin ja kaatuu tuleen. Sabina ryntää sähisten kohti portaalia ja Hiekkaa. Yhdessä Katjan ja Jessikan kanssa hän heittäytyy eteenpäin, tarraa kiinni Hiekan popliinitakkiin ja yrittää vetää Hiekan ulos portaalista. Sielun ratsastajat ehtivät juuri ja juuri nähdä sen ennen korvia huumaavaa pamausta, jota seuraa kähe ja parkaisu. He kaatuvat maahan suojaten käsillä päätään. Kun he uskaltavat kurkistaa,
Portaali on nielaisut herra hiekan ja porauslautan yllä räjähtää raskas musta pilvi. Siitä räiskyvä neste on kuin kuumaa kuplivan synkkää maagista kylpyöljyä. Okay. Generaalit kouristelevat ja heittelehtivät holtittomasti. Valtavat salamat saavat laitteen tärisemään. Sabina putoaa paistikkaa kiiltävän mustaan veteen porauslautan viereen. Vielä yksi raikuva pamaus. Katja ja Jessica kierivät perään. Aallot roiskuvat reelinkiin. Pienen hetken merenpohjasta kuuluu ärjäisun kaiku, kaukainen mutta vaativa. Sitten tulee aivan hiljaista. Okei. Onks tää nyt se niinku, että mitä Star Signissa oli silleen, että ne muka kuoli? Luku 16. He nousivat hitaasti seisomaan ja katselevat epäuskoisina ympärilleen. Laite on sammunut ja herra hiekka on poissa, mutta mihin hän meni? Yksi toisensa perään he ryntäävät katsomaan alas tummana päilyvään mereen. Linda kumartuu sydän jumputtaen kaiteen ylle. Entä jos merestä katsoo miehen kalpea naama? Mutta niin. Vedenpinta väreilee tuskin huomattavasti kenraalien putoamiskohdassa eikä ketään näy. Alex kiiruhtaa portaalin luo ja tunnustelee sitä tärisevin käsin. Alex, älä! Huutaa Linda. Emme tiedä, onko se turvallinen. Minun on vain pakko tarkistaa, Alex vastaa. Se kummallinen sähköisyys ja savu, joka teki meidät ihan sekopäiksi. Minun täytyy varmistaa ennen lähtöämme, että se kaikki on poissa. Hän odottaa hetken, mutta mitään latausta ei tunnu. Eikä mistään signaaleista näy jälkeäkään. Portaali on viileä ja äänetön. Sen sisältä ei enää kajasta hehkua tai hiilosta. Alex pudistaa päätään. Niin se, hän sanoo ja vaikenee ärtyneenä, kun oikeat sanat eivät suostu tulemaan. Tiedän, sanoo Linda ja menee meteorin luo. Se luimistaa korviaan ja perääntyy. Linda rypistää otsaansa. Mikä on meteori? Pelkäätkö, että hiekka palaa takaisin? Hän on poissa. Itsekseen hän ajattelee, ainakin juuri nyt, niin, mutta sitä hän ei sano ääneen. Se on Concorden ansiota, sanoo Anne ja taputtaa hevostaan. Sekin kavahtaa kosketusta. Outoa. Liisa menee isänsä kanssa tähtiloisteen luo, mutta hänen jalkansa tuntuvat suurilta ja kömpelöiltä, aivan kuin hänellä olisi suuret kloonin kengät. Hän sipaisee tähtiloisteen otsaa, mutta ei kumma kyllä tunne rinnassaan tuttua lämmintä läikähdystä. Hän kääntyy isänsä puoleen väkinäisesti hymyillen ja sanoo, isä, nyt sinä saat ratsastaa tähtiloisteella. Se vie meidät kotiin. Minä kävelen vieressä ja ohjaan. Hei tähtiloiste, hieno heppa. Liisan isä sanoo ja hipaisee varovasti hohtavan valkoista turpaa. Tähtiloiste seisoo hiljaa ja antaa taputella itseään. Sen katse on yhtä tyhjä kuin Liisan isällä äsken. Olet väsynyt, ukkeli. Liisa kuiskaa tähtiloisteen korvaan. Ei. Pian lähdetään yhdessä. Voimat ihan pian. Niin, Liisa ajattelee. Hevoset tarvitsevat vain hiukan lepoa, siinä kaikki. Kunhan ne toipuvat äskeisestä kauheasta purkauksesta, kaikki palaa ennalleen. No, ei. Hyvin tässä käy, Liisa toistelee itselleen ja kuiskuttaa hiljaa tähtiloisten tukkiin. Se tuoksuu tallilta ja kodilta. Hän auttaa isänsä hevosen selkään ja ohjaa tähtiloisten portista ulos. Kaikkialla on autiota ja tyhjää kuin myrskyn jälkeen. Nyt alkaa hämärtyä toden teolla, mutta taivasta valaisee vaalean punnertava hohde, josta Annelle tulee levoton olo. Porauslautan ulkopuolelta kuuluu terävä rymähdys. Hän hätkähtää, kerää rohkeutensa ja sanoo, hiekka hävisi sen kummallisen portaalilaitteen sisään, eikö niin? Linda nyökkää. En tiedä, mihin hän meni, mutta tuskinpä hän pystyy enää vahingoittamaan meitä. Entä Sabina ja ne muut? Nyt Linda kuulostaa vähemmän varmalta. Mehän näimme, miten he hävisivät mereen. Minä uskon ja toivon, hän vaikenee ja silmäilee merta. Kuvitteleeko hän vain näkyykö ulapalla epämääräinen hahmo? Ihan kuin jokin tumma ja kiiltävä uisi rantaan päin, sulavasti ja määrätietoisesti. Se ei valitettavasti taida olla hylje. Kenraalit selviytyvät kerran toisensa jälkeen. Lindakin voimat ovat aivan lopussa, joten hän heittää viimeisen silmäyksen olkansa yli, ratsastaa muut kiinni ja jättää porauslautan taakseen. Öljyn porauslautta lepää pimeässä, kun liiketunnistimet yhtäkkiä käynnistyvät. Likomärkä hahmo kömpii vaivalloisesti ylös. Mä arvasin vittu. Pitkä lettiinsä tippuu jääkylmää merivettä. Sabine. Hän pärskii ja syljeskelee, sadattelee kohti merta ja sitä, mikä kätkeytyy tyrskivien aaltojen alle.
Pitäkää kiirettä nyt, hän tiuskaisee, jäädy kuulijaksi. Tiedät kyllä, että et voi jäätyä kuolijaaksi. Katjan hiljainen ääni on miltei lempeä. Sabina mielestä hän näyttää ärsyttävän välinpitämättömältä kavutessaan kissamaisen ketterästi porauslautalle. Kun hänen vitivalkoinen tukkansa liimautuu märkänä päähän, kallon ääriviivat häämöttävät sen alta. Kasvojen iho on sinertävä ja ohut. Hiekka ainakin vaikuttaa olevan poissa, sanoi Jessica päästyään ylös. Hän silmäilee sammunutta laitetta välinpitämättömästi sinisillä silmillään. Mitäs nyt tehdään? Odotetaan Garnockin raivoa, Sabina vastaa äkäisenä. Mikäli et keksi meille jotain muuta kivaa ohjelmaa. Garnock on edelleen lähellä, sanoo Katja. Kaikki sujui niin kuin pitikin. Sienunratsastajat ja heidän hevosensa ovat valmista kauraa, ja heidän energiansa on valunut tyhjiin, mutta sen he tajuavat vasta, kun on liian myöhäistä. Mm-hmm. Sabina vastaa Katjalle pikaisella hymyllä, ennen kuin kääntyy ja pinkaisee juoksun kohti siltaa, jolla Kaan odottaa. Joo, niin mä arvelinkin. Sitten kun nämä meidän seuratsastajat ei ole koskaan kohdannut näitä niin kuin kunnolla, niin on vaan silleen, että ne ei edes tajua tätä asiaa. Luku 17. He ratsastavat hitaasti kylmässä illassa, joka kääntyy pian yöksi. Yleensä he vaihtelevat ravista laukkaan ja menevät välillä hetken käyntiä, mutta nyt he ratsastavat koko kotimatkan käyntiä Liisan isän vuoksi. Liisa kävelee vieressä pidellen ohjia. Isä ei ole koskaan istunut hevosen selässä, Liisa selittää, kun Alex ja Linda huokaavat. Meidän pitää olla varovaisia. Miten joku voi asua ranchilla Texasissa oppimatta ratsastamaan, Linda kuiskaa Liisalle. Minä hoidin maatilaa, Kari vastaa vaisusti hymyillen. Sitten hän sulkee silmänsä ja torkahtaa satulassa. Okei, madelkaa te, mutta minä ratsastan edeltä. En kestä etän vauhtia, Alex ilmoittaa ja antaa tinapurkille pohkeita. Hevonen alkaa ravata verkkaisesti, mutta hidastaa pian. Alex hoputtaa sitä ärtyneenä uudestaan. Ei me voida Anna mennä, kaveri. Tinapurkki viskoo päätään ja luimistaa korviaan. Yhtäkkiä se pysähtyy ja peruuttaa. Alex kumartuu taputtamaan sitä. Kuule nyt poika, mikä sinua vaivaa? Etkö tahdo kotiin? Jospa se on vain väsynyt, vastaa Anne. Ihan niin kuin me kaikki. Alex huokaa syvään, löysää ohjia ja antaa tinapurkin laahustaa käyntiä. Se lakkaa heti temppuilemasta ja ratsastus sujuu taas. Yötaivaalla kiertelee lokkiparvi, muuten on täysin hiljaista. Hevoset eivät ole kunnossa, Alex sanoo pitkän ajan päästä. Niille tapahtuu jotain porauslautalla. Minähän sanoin, ettei sinne kannattaisi mennä. Niitä väsyttää, siinä kaikki, Liisa vastaa kiireesti. Isä avaa silmänsä ja katsoo häntä. Vaikka isä on niin hiljaa, hänen läheisyytensä tuntuu turvalliselta. Lepää nyt, isä, Liisa sanoo. Pian olemme kotona. Monta tuntia myöhemmin nääntynyt joukko tuo hevosensa Juurviikin talleille. Hermani tulee ulos tallipihalle. Vihdoinkin, hän hihkaisee ilosta säteillen. Uskoin tuskin korviani, kun soitit, Liisa, hän lisää myhäillen. Te toitte tähtiloisten ja Concorden tullessanne, mahtavaa. Mutta kukas tämä on? Hermanni katsoo uteliaana Karia, joka on laskeutunut kömpelösti tähtiloisten selästä. Hermanni, tämä on isäni Kari, Liisa vastaa. Isä, tämä on Hermanni, josta olen kertonut niin paljon. Hermanni ojentaa suuren kouransa ja vatkaa innoissaan Karin kättä. Hän ei sano mitään Karin likaisuudesta ja risoista vaatteista. Ehkä ei hän edes huomaa niitä. Hauska tutustua, Kari. Hän kääntyy Liisaan päin. Olen tietysti jo kuullut urotöistänne. Me olemme ylpeitä teistä, tytöt. Ja meillä tarkoitan itseäni ja ystäviämme ylhäällä vuorilla. Hän vinkkaa Liisalle merkitsevästi silmää, jotta tämä tajuaa hänen puhuvan tietäjistä. Niin, ettei isä tajua. Me lähettivät terveisiä, että nyt teidän pitää levätä ja odottaa ohjeita. Kerron heti, kun tiedämme enemmän, Hermanni jatkaa. Eli ne ei ole tarvitsette pian voimianne, joten ottakaa niin rauhallisesti kuin vain voitte. Te totisesti ansaitsette vapaa hetken kaikkien koettelemustenne jälkeen. Pidän ajan tasalla ne, joiden pitää tietää. Elisabetin, Alex kysyy toivekkaasti, ja hänen sydämensä alkaa takoa nopeammin. Hermanni laskee katseensa ja pudistaa päätään. Elisabetista ei valitettavasti kuulu mitään uutta. Ja hänen mahdollisuutensa palata entiselleen heikkinevät päivä päivältä. Alexelle nousee kyyneleet silmiin. Hermanni laskee suuren kätensä hänen olkapäälleen ja sanoo, ehdotan, että viette hevoset heti talliin. Sitten änkeätte autoon ja minä heitän teidät kotiin. Kuten sanottu, teidän kaikkien pitää levätä nyt.
Tähtiloisten luimistaa korviaan ja irvistää Liisalle, kun hän irrottaa satulavyön karsinassa. Liisa silittää varovasti sen kaulaa. Oletko pahalla päällä, kulta? Voi kuule, minä ymmärrän oikein hyvin. Tavallisena päivänä hän viivyttelisi hetken tähtiloisten luona, taputtelisi sitä kaikessa rauhassa, ehkä jopa laulaisi hiukan. Hän tietää, että on hiukan hönttiä laulaa hevoselle, mutta tähtiloisten tuntuu pitävän siitä. Nyt hän vain sulkee karsinan oven ajatellen, että jopa superhepan pitää levätä moisen koettelemuksen Superheppa. Jälkeen. Hänen tullessaan ulos isä seisoo Hermanin auton luona ja juttelee Hermanin kanssa. Isä näyttää kalpealta ja väsyneeltä, mutta kuuntelee tarkkaavaisesti ja jopa naurahtaa silloin tällöin, kun Hermanni sanoo jotain hauskaa. Jos joku ulkopuolinen, kuten kypäränsä unohtanut ratsastuskoulun oppilas, säntäisi paikalle, kaikki näyttäisi ihan tavalliselta. Kaksi miestä, toinen vanhempi ja toinen hiukan nuorempi, heittää huulta ja nuoret hoitavat hevosiaan. Liisan valtaa suunnaton kiitollisuus. Hän kiiruhtaa miesten luo ja halaa isänsä kovaa. Isä vastaa halauksen ja hymyilee hiukan hämmästyneenä. Ihanaa, että olet täällä, isä, Liisa kuiskaa. Ihanaa olla täällä, isä vastaa, et arvaakaan. Arvaanpas, Liisa hymyilee heikosti. Hän kohtaa isän kyynelistä kostean katseen. Hermanni katselee heitä vaiti. Sitten hän sanoo aiempaa lempeämmällä äänellä. Eiköhän lähdetä, olette varmaan kuoleman väsyneitä. Isä hieroo silmiään ja yskii vaimeasti. Kiitos, olemme tosiaan näännyksissä. Tule nyt, tyttöseni. Isä pörröttää Liisan hiuksia ja istuu Hermanin viereen etupenkille. Aika mennä kotiin nukkumaan. Tytöt sulloutuvat takapenkille. Liisa istuu Annen sylissä ja irvistää joka kerta, kun hänen polvensa iskeytyvät etupenkin selkänojaan. Yrittäessään vaihtaa asentoa, Liisa heilahtaa Aleksia vasten niin nyrpistää nenäänsä. Sinä löyhkäät. Ikävä sanoa, mutta et itsekään tuoksu ruusuilta, Alex vastaa vinosti hymyillen. Takapenkillä on ahtaudesta huolimatta hurjan viihtyisää. Hermanni on säätänyt radion kanavalle, joka soittaa vanhaa 60-luvun poppia, ja Liisa hyräilee mukana. Hän katsoo auton ikkunasta ulos suoraan pimeyteen ja yrittää tajuta, että he ovat nyt täällä, eivätkä padolla estämässä katastrofia. Tai pimeyden ytimen öljynporauslautalla herra Hiekan ja kenraalien kanssa. Äkkiä se kaikki tuntuu pahalta unelta. Liisa ei voi käsittää, että he todella selviytyivät siitä. Kuulkaa, tytöt, hän sanoo, kun Hermanni kääntyy heidän kadulleen. Satutteko tietämään, että me olemme parhaita? Tiedetään, Alex vastaa hunisesti. Anne mumisee Liisan olkapäätä vasten. Muistuta minua siitä huomenna, kun olen saanut nukkua suunnilleen 13 tuntia. Linda haukuttelee, mutta hänen silmänsä tuikkivat. Noustuaan autosta ja hyvästeltyä muut, Liisa ihmettelee omenoita, joita koko heidän pihansa on tulvillaan. Kiiltävän punaisia ja kapean keltaisia omenoita isoina kasoina hoitamattomalla nurmikolla. Osa on alkanut jo mädäntyä. Liisan polkupyörä nojaa hämähäkin settien peittämään ikkunapelttiin. Kaikki ikkunat ovat pimeänä, joten vaikutelma on synkkä. Silti Liisan sydämessä ailahtaa, kun hän seisoo pihalla, isän rinnalla. Kotona. Viimeinkin. Joo, mä taidan lopettaa tämän jakson. Ihan vaan, että tää on nyt kestänyt tän 50 minuuttia. Niin, ehkä mä lopettelen tämän tästä. Mut joo, musta tuntuu, että me ei olla vielä niinku päästy pälkähästä kuitenkaan tossa, että niinku kuten ne kenraalitkin sanoi, että no nyt kyllä ne huomaa ajan mittaan, että mitä on oikeasti tapahtunut. Mutta ne ei huomaa sitä vielä, mikä on huolestuttavaa. Ne ei tunne hevosiaan niin hyvin, että ne olisi sille, että jokin on vialla. Ne ei ole normaaleet. Se mitä mä oletan, että on tapahtunut, mä nyt tästä yritän jonkinlaista miettiä, että mitähän tässä nyt mahtaisi olla. Mä oletan, että ne nyt vei tosiaan ne voimat ihan ensimmäisekseen. Mutta toinen, mitä mä yritän koolauttaa, on se, että ne on vaihtanut omien ratsujensa kanssa sieluja. Ja ettei toi Lisan isä ole se, kuka sanoo olevansa, koska Sandshän ei koskaan noussut sieltä niinku vedestä pois. Et se on edelleen siellä Karnokinkaan. Mutta menee ja tiedä, mitä tässä sitten tapahtuu, että kuinka akkurat tätä peleihin.
Saa nähdä. Mut joo, me jatketaan tästä sitten ensi viikolla. Se olisi sitten morjensa.